Niin, mutta se hyvä turva sulle. Niin, silloin sanoit, että se on hyvä turva sulle, että siitä ei saa kasvita. Pitäisikö sitä makkaraa vielä? Joo. Katsotaan, että mitään saataisiin aikaa vaikka toimit siellä. Yksi tekee ja muuta. Ei. Kyllä. Jatketaanpa näitä kisoja ja tässä tehtiin viime metreillä pieni tehtävän muutos, että tuo triangle slalom lennetään omana tehtävänään. Otetaan tuon tuulen tyyntymistä pikkasen, että tuuli on vielä sen verran kova, että ei riskeerata noiden ruttausten kanssa. Tuon voitte unohtaa tuon kuvion vähäksi aikaa, että tuliko selväksi kaikki? Okei, niin ensin pitää laittaa niinku valmiiksi. Joo. Ja sit niin okei, nyt mä oon valmis lähtee. Joo. Sit siitä ylös. Joo. Siitä se lähtee. Okei. Tästä saa kokonaisin 1 pisteen. No nyt täytyy parantaa tekniikkaa. Liikaa yleisön yli ei saa lennättää. Pitää olla 150-300 metriä. No, ja kysymyksiä? Hei, valmiiksi! Nopeammin, meitä videoidaan. Se lopussa yleensä Pitääkö mun tähän laadun tarkkaan? No niin, nyt se Kari kehrää sieltä alas, mikäli en nähnyt. Kohta kuullaan tulokset. Niin sanoit sä Kari, ettei pysty? No niin, sumupilvet väistyy ja sadepilvet saapuu. Anna mennä vielä. Kaivetaan. Yritetään kovasti kuulla. No jännä tässä esityksessä aina tuo apina kerran.
voittaa tämän Suomen mestaruuskisan tuo 2012 3 parasta. Pisteen 165. Arto Halttunen. Hyvä. Nyt oli Artolla lääkitys kohdalla. Ja hopeaa tässä tiukassa Moottorivarjoliiton SM-kisassa pisteen 177 saavutti Ari Saalström. Ja Suomen mestari vuonna 2012 moottoroidussa Varjoliidossa pisteen 182 Mika Svahti.